Terve, terve. Mä kuulin, että täällä on tänään, oliko 1400 henkeä Finlandia-talossa melkein. Aivan uskomattomat bileet. Ajatelkaa, kuinka moni toimiala, kuinka monet toimialat, 1400 huippuammattilaiset kokoontuu yhteen. Kerrotaan kaksi vuodesta. Mä oon niin iloinen, että mä saan olla täällä. Mun nimi on Juhani Mönkkönen ja mä oon Vismon Advisorista ja täällä on mun kollega. Kati Matinaho. No niin, hei, me puhutaan kumppanuudesta. Mitä sitten on kumppanuus? Kumppanuus on varmaan sitä, että molemmat osapuolet on tyytyväisiä, molemmat osapuolet saa siitä kumppanuudesta jotain. Ja mitä se tarkoittaa sitten niinku taloushallinnon kontekstissa? Jos me ajatellaan koko taloushallintotoimialaa tällä hetkellä, niin se jakautuu palveluihin, kirjanpitoon, tilitoimistopalveluihin ja ohjelmistoihin. Ja se ylivoimaisesti suurin osa siitä on palveluita. Tälle alalle, niin kuin monelle muullekin alalle, on tyypillistä se, että ajan myötä teknologia syö ihmistyötä. Ja nyt kun me ollaan kumppaneita, me ollaan teknologiatalo, me ollaan täysin riippuvaisia tilitoimistoista ja palvelualasta, koska meillä ei mitään muuta jakelukanavaa. Ja toisaalta palveluala tarvitsee teknologiaa ollakseen kilpailukykyinen. Kumppanuus on sitä, että me yhdessä tästä kasvavasta kakusta saadaan mahdollisimman paljon bisnestä tilitoimistoille. Mä yksi päivä tässä kysyin Katilta, että hei, sä oot tehnyt paljon kirjanpitäjänä hommia ja näin, että millaista se oli? Joo, eli mulla tulee nyt ensi kuussa itse asiassa 7 vuotta täyteen täällä ohjelmistopuolella. Ja ennen sitä olin tilitoimistossa ihan kirjanpitäjä palkanlaskija. Ja siihen aikaan meidän pääohjelma oli Tikon, ja Tikon oli mun lempilapsi. Mä rakastin sitä ohjelmaa. Ja kun Juhani kysyi, että no mikä oli kaikista niin kuin kivikengässä silloin, niin kyllä se oli se sama, mikä nykyäänkin on. Eli niin kuin asiakkailta saa pyytää niitä kuitteja toistuvasti, ja sitten alkaa jo uhkailemaan, että se menee palkaksi, jos et toimita. Lisäksi joitain myynnin raporttien täsmäyksiä oli vähän hankalia, mutta sitten kun Juhani kysyi, että no kai siinä oli jotain semmoista tosi kivaakin, niin mä vähän nolostuen sanoin, että mä tykkäsin tosi paljon kirjata ostolaskuja sinne Tikoniin. Se oli niin kuin mun mielestä kaikista paras vaihe siinä kirjanpidossa. Siihen aikaan totta kai toimintamalli ja tapa oli erilainen, ja en mä nyt siihen enää takaisin menisi, mutta se oli sitä aikaa. Nyt tällä hetkellä mä pyrin aina meidän kumppaneita auttamaan myös sparraamaan sitten sitä tilitoimistobisnestä, niin myös sieltä ihan ruohonjuuritasolla, kun sitten siinä johtamisessa, plus sitten annan tehokkaita vinkkejä siihen ohjelmistoon. Ja tämä ei kuulukaan nyt olla mikään ohjelmistoesittely, mutta mä haluaisin nostaa muutamia asioita meidän ohjelmistossa, mikä oikeasti olisi ollut mahtava juttu jo silloin, kun tein itse kirjanpitoja. Elikkä meillä löytyy tämmöinen kuin ostolaskuautomaatio, ja tällä pystytään esimerkiksi kirjanpidon plus loppuasiakkaan työaikaa vähentää oleellisesti siinä ostolaskujen käsittelyssä. Lisäksi meillä voi jo meidän Netvisor Storesta tilata robotin, joka tekee sulle kaikki tukkulaskut ja kaikki tilioinnit. Eli meillä se robotti tekee 97% oikein tilioinnit automaattisesti. Tulorekisterin ilmoittaminen meillä meni nappiin. Eli käytännössä Netvisorista ei tarvi tehdä muodosta itsestä ilmoitusta, vaan ilmoitus lähtee aina kun maksetaan. Eli se meni tosi hyvin. Mutta sitten on näitä yrittäjiä, jotka nostaa pitkin kuukautta itselle rahaa, palkkaa sieltä osakkaat. Ja silloin itse kun oli kirjanpitäjä, niin mun piti aina sitten kuun lopuksi laskea yhteen, että paljon se oli nostanut sieltä itselle palkkaa ja brutottaa se. Nyt Netvisorissa tämä yrittäjän palkka auttaa siihen ihan loistavasti, ja varsinkin sitten, kun tulorekisterin jutut tiukentuu. Eli yrittäjä syöttää itse tuohon summan paljon hän haluaa rahaa. Sen jälkeen päättää, että lasketaanko verot päälle vai sisällytetäänkö siihen summaa. Kun hän vahvistaa ja maksaa, menee tulorekisterin ilmoitukset ja kaikki automaattisesti taustalla. Eli taaskaan tilitoimisto ei tarvitse siihen reagoida mitenkään. No sitten
tässä on vähän uutta tietoa. Eli nyt keväällä meillä julkaistaan tällainen kirjanpitäjänäkymä. Ja tämä on aivan loistava juttu, sillä kirjanpitäjä kirjautuessaan ohjelmaan, se näkee suoraan kaikkien asiakkaiden reaaliaikaisen tilanteen sekä ohjelma kertoo sellaisista tapahtumista, mihin kirjanpitäjän pitää puuttua. Esimerkkinä EU-yhteenvetoilmoitus. Mulla oli ainakin sellaisia asiakkaita, kun sainkin aineiston, niin siellä olikin myyntejä, joita asiakas ei ollut muistanut mulle ilmoittaa. Eli nyt pystyy heti huomaamaan sen, että tästä pitää tehdä ilmoitus 20. päivä. Eli tällaista uutta tulossa Juhanille. Kiitos. Mutta mistä sitä kasvua sit saadaan? Totta kai, me ollaan teknologiafirma ja ohjelmistofirma. Meidän täytyy tuoda johtava ohjelmisto siihen pöytään. Mutta meidän mielestä se ei riitä. Muillakin ohjelmistotoimittajilla on hyviä ohjelmistoja. Ei ehkä niin hyviä kuin meillä, mutta hyviä. Mutta mitä se olisi niin kuin aito kumppanuus? Ja ensinnäkin se on sitä. Meillä on ihan huippukoulutustiimi, kirjanpitotaustaisia ohjelmistokouluttajia, jotka kouluttaa teille tarvittaessa ohjelmiston käyttöä. Tämä on ihan loisto juttu. Meillä on käynyt tällä hetkellä 40 tilitoimistoa läpi meidän kasvuohjelman. Kasvuohjelma, jossa yhdessä muiden tilitoimistojen kanssa vuoden verran, about kerran kuussa vähän, joskus etänä, joskus paikan päällä, muiden tilitoimistojen kanssa sparrataan omaa liiketoimintamallia, millaisia asiakkaita, miten se kannattaa jaksottaa se niin kuin oma työ, miten kannattaa hinnoitella, miten kannattaa hankkia asiakkaita. Tälleen opitaan parhailta muilta tilitoimistoilta. Nyt meillä on ensimmäistä kertaa tulossa viikon päästä taloushallintoliiton tiloissa. Oliko meillä, Juha, muistat sä, 17 taisi olla niitä? 17 toimistoa aloittaa. Sitten meillä aloittaa seuraava ohjelma toukokuussa. Jos teitä kiinnostaa, että miten kasvattaa omaa tilitoimistoa, niin tulkaa juttelemaan tuonne meidän Netvisor-standille. Tämä on ihan huippujuttu. Sitten tietysti tarjotaan näkyvyyttä meidän kumppaneille. Ja nyt kuinka monella on kiireitä tilinpäätöskiireiden kanssa, niin silloin ei välttämättä ehdi myymään, mutta me ehditään. Me autetaan teitä myymään. Jos asiakkaat kysyvät, että te osaatte myydä omia palveluita, mutta jos tulee joskus vaikeat kysymyksiä, että millainen toiminnanohjaus tarvitsisi olla tai miten, millainen varastojärjestelmä. Me jeesataan siellä Suvi ja Eva-Maria ja kumppanit auttaa teitä mielellään. Joskus on hyvä juhlia yhdessä, pitää tapahtumia, kutsua yhdessä asiakkaita ja pitää oikeasti hienot bileet. Sitä on kumppanuus. Kumppanuus on sitä, että me saadaan yhdessä lisää duunia tälle kaikille ja lisää liikevaihtoa ja kannattavuutta. Kiitos.